Terve. Karhoitus nyt menossa. Aika paksu heinä. Heinä oi. Kolmia karhua vetäisi yhteen. Nätimpi sitten paalata. Ei tarvi niin montaa ratia aijaa. Vähän yhdistellään näitä karhoja. Nytkö ne heinäpouvot alako varmaan ja rehupouvot. Näkyy tässäkin kun niitteli aamulla, että oli alkanut tähtiä tulee. Ja joutaa pois. Avo-ojaa pellot tässä. Tämä vanha metään pohoja. Vajaa 20 vuotta sitten jyrsittiin tämä ja otettiin pelto käyttöön. Tähän tehtiin avohakkuja. Puistettiin, mutta siinä ei onnistunut. Se uudistaminen, niin päätettiin, että jyrsittääpä pelloksi. Nythän on tarpeen elukolle saa heinään. Tosi hyvin on kyllä täällä muhakolla kasvanut tämä heinä. Vaikka paikoitella näkyy kyllä lähempänä maantietä, missä enempi savikkua ne pellot. Että ei ole näin hyvästi kasvanut, mutta täällä on kasvanut tosi hyvää. Kaksi roottorinen kuhdin karhokin. Mitä roottoreita pystyy kumpakin puolta tuossa sähkönapilla tuosta säätämään korkeutta, roottorin korkeutta maasta. Mutta hydrauliikasta ensin vähän painetta vajetta ja sitten sähkönappia vähän liikuttaa, haluaako roottoria ylös vai alas. Ja sitten tässä on tuo nappila tuossa, niin kuin kuvastakin näkyy, niin roottorien työlevyyttä pystyy plussalla se levenee ja miinuksella kapenee. Hydraulikalla sitten levenee nuo tuupit tuolta. Se on levitetty. Kyllä se käytännössä on tämä 3-metrinen niittokone, niin kyllä se 3 karhua vetää sen yhteen. Tahto, jos leviämpi on niittokone, niin ensinnäkään se ei taho ylettää. Ja jos ylettääkin, niin nuo roottorit menee niin kauas toisista, kun nyt joku 2 roottoria, niin jää tuohon väliin tuo karho niin leviäksi, että siihenpä ei monenlainen kaikki noukkimet yletä sitten ottamaan. Yleitä ottaa sitä karretta kyytiin. Tuosta vaan ylös. Kumpikin puoli sitten. Ja tuosta pitäisi ajaa näköjään. Pari karhetta. Otetaanpa kahdella roottorilla se.
nämä kaksi karhetta. Eli ensin roottorit alas, sitten tuota nappi vaan käännetään oikealle, eli oikea roottori ja vasen. Sitten vähän hydrauliikasta. Oho, tuli virhe tuohon, mutta tietenkin virrat ensin päälle. Ja hydrauliikasta vähän painetta. Niin nyt siellä toinen roottori ottaa tuon karheen tuohon keskellä ja toinen turhaahan se maata vispilöi, niin olkoon sillä yllä. Joo. Melko lämmin ilma. Tuossa näkyy noita karvasuteja kasvaa tuossa ojan varressa, niin pitääkö ne nyt ihan pikimiten niittämässä kenttä, että ne ei pääse leviään tuosta. Joo. Ulosotto päällä 440 kiekkaa pyörii ja ulosottoakselia ja sillä on tuota omat hydraulipumput kummallakin roottorille ja hydraulikalla pyörii nuo roottorit.
Siinä on vähän kuivia heiniä levällään. Niin... Kyllä mä toissa päivänä niitettiin ja eilen on pöyhitty. Koko ajan ollut suunnilleen 130 lämmintä. Niin... Rutiina käy tuossa heinillä kun kävelee. Ylös illalla. Huomen aamuksi vähän lupas vesisadetta, niin ei viittis kuivia heiniä kastella. Parmoja aika paljon ulkona nyt. On se tukalaa, kun ei olisi ilmastointia. Aika paksu karre tulla. Vielä kun se on kuivahtanut, niin se jää kuohkiaksi tuo karre. Ylös. Tulee vähän tiukka käännös muuten, niin pikkusen veksolata. Tahtoo muuten takalokariin nuo heijastimet ottaa tuonne. Kiinni jos liian tiukkaa pyörään. Joo, nyt se kesän lämpimiltä aikaa varma. Tulleeko tänä kesänä toista tämmöistä hellejaksoa, en tiedä. Miten lie? Saa kuutta ajonopeus. Välillä nestettä napata suuhun, kun tahtoo tällä kelillä. Vaikka on ilmastointi, niin kyllä sen nateuttaa ukoa mehut pois. Joo, tästäpä tuli sitten tähän samaan karhoitusvideoon, niin kuivaheinän karhoitustakin. No niin, nyt on tämä lohko karhoitettu kuivaa heinää. Kyllä se on ruti kuivaa, kun se rutisee, kun kävelee päältä. Lohko kyllä. Siinä on vielä viime vuoden rehupaaleja, niin mä pitää ruveta syöttämään pois nyt. Mä vielä parissa paikkaa karhottaa tämä heinä, niin sittenpä on heinäkin karhotettu ja pakettiin vaan. Eilen viimeiset rehut meni pakeen. Huomenna aamulla 8 täsmätä saattaa jo vettä. Tässä on jokunen paali tästä salaojalta. Eli niitetty yhdesti ensin ympäri. Että tuota, parempi sitten touhuta kuivaheinän kanssa kuin kierretty päästä. Mulla on monet paalit, monet kymmenet paalit kuivia heitä. Aika paljon mitä menneekin.
myöntiin oikeastaan ne kaikki kuivaheinä. Käypä katsoa mitä se on. Onko se kuiva? Kuiva heinä. Siis niin kuiva kuin se voi olla. On. Joo. Siitä repäästiin niittokone pois. Karhotin perässä nyt. Kuulee aika lailla. Satettakohan se kiska. Mukavan tuntunen tuuli kyllä. Muuten olisi niin älyttömän hiostava keli. Se on nyt ihan vastanäköjään ruvennut tuuleen. Niin aika kovasti. Mutta eipä siinä vielä jatkaa hommia. Se on moro.